Missituoli odottaa taas kerran valtiatarttaan. Kennon oleva maassa kaunein vuonna 1978. Loppukilpailun valmistautuminen aloitettiin haastattelukierroksella tuomariston edessä. Sitä seurasi jännityksellä odotettu varsinainen uimapukukierros, jonka aloittaa Eija Laaksonen, seuraavina vuorossa Seija Paakkola, Tii Heilimo, Hymy Suuronen. Suomen trikoon mallikas Finnwear uimaasu ja Pukinetalo Halosen uutta kenkämuotia edustavat parisilaiskorot tekivät oikeutta tyttöjen sirolle olemukselle. Kaunis uimapukurivistö pani jo arvailemaan, että mielipiteet kauneimmasta saattavat hyvinkin mennä kovasti ristiin. Edellisvuoden missi Armi Aavikko odottelee iloisena manttelinsa perijää, mutta ratkaisu ei vielä ole näköpiirissä. Vuoden 1978 Miss Suomeksi ehkä hieman yllättäen valituksi tullut 18-vuotias kauppaopistolainen Seija Paakkola Oulusta. Uuden missin kruunauksen suoritti vuoden 1977 Miss Suomi Armi Aavikko, joka ansaitsi Suomen kauneimman tittelinsä lähinnä reippaan poikamaisuutensa ansiosta. Tänä vuonna tuntui vuorostaan hillitty romanttisuus olevan muotia missimittelöissä. Lahjat kuuluvat oleellisena osana missikisoihin, ja niinpä nytkin välittömästi kruunauksen jälkeen voittajatytöille alkoi virrata toinen toistaan ihastuttavampia lahjaesineitä.